Hyvää päivää kaikille suppeille, minä olen Jelpe kuten aina ja tämä on Fier Online Alpha. Joo, yeah. Ja mun mukana on Krison Male. Super. Joo, ja nyt me pelataan tätä Alphaa, testataan miten tää toimii, onko kuinka shite. Ja moi Mikko. Joo, elikkä... Start no, game. Start game. What? On ready. Kun ei pelty. Ota, mä en oo ready. No se selittää. Elikkä Fier on, ja mikä sarja on Fier, niin multa löytyy kaikista Fier-peleistä walkthrough tubessa, joten joo. Ja tää käyttää Fier 2 lähdekoodia ja niin poispäin, että tää näyttää kyllä Fier 2. Mutta en tiiä, katsotaan, esimerkiksi Geeris. Onhan se jo hyvä, että FPS näyttää 999 tässä. Mulla on 60. No nyt se tippui 180. Ainakin tää toimii hyvin, kun vaikka mä kuvaan, niin täysin 60 eikä puto. Tai mä tiedän, kun tulee actionia, niin varmaan tapahtuu kaikkea. Ollaanko me samannäköisiä? Sulla on tollai pitkäletti. Onks mullakin pitkäletti? On. En mä nyt tiiä. Ei se kauhean pitkä ole. Sellaan, että siinä on niinku vedetty taakse. Joo. Joo. Ja kaksi hiusta edessä. Joo, just joo. Sama. Onks samanlaista jätkää, onks täällä mitään? Ei mitään. Mä tammutan, miksi mä en kuule? Oh, en kuulu. Okei, tässä ei kuulu. Jos sä ammut, mä en kuule niitä laukauksia. Aa. Mielenkiintoista. On. Oi. Jumalauta, nää sliputtaa. Sukses. Rottia! Rottia! Oho, se oli kai kena. Jos mä tulisikas sitä lähes. Wow. Okei. Okay. Jysähtö. Ei tässä niinku kooppia ja sitten tässä on vissi tota ihan vastakkain. Joo. Okei. Tosiaan saatiin siis alfakoodit tähän näin. Tässä on betakin vissi tekeillä, koska siellä pystyy osallistumaan. Siellä sivuilla on jo. Mä osallistuin siihenkin hakuun, että jos beta, niin se toimii paremmin. Niin, että jos tää näyttää paskalta tai toimi kunnolla, ja siinä toimii, mä en kuule sun laukauksia. Kuuletko sä mun? Okei, okay, mä en kuule nimittäin. Mä kuulen vaan omat, mut miten sun. Wow, oh. Mä kautan, jysähtää. Klonkkuja! Apua, nyt mä palan. Apua, on kuulun. Okei. Sekä kaikki on sitten palaama. Eivät, mitä tapahtuu? Se liekki tulee! Oh god! Oh shit! Aaaaah! Klonkkuja! Okei, this is interesting. Shit! No! Miten tää on näin hankalaa? En mä tiedä. Mä en pysty respawnaan. Heti kun painoin respawn, mission failed. Pystyt sä respawnaamaan, mitä vittu? Sä pystyt kehen hei spawnaamaan, mutta musta tuntuu, että okay. Mä spawnasin ja kuolin samantti. Okei. Okay. Kokeillaanko jotain muuta? Mitä kaikkea täältä löytyy? Pystyt sä tässä kesken kaiken vaihtamaan vai? Vai mitäks sun? Pystyn. Mulla pitäisi olla 60 A. Mikko laittaa jotain jos screenshotteja, ei pystynyt kattomaan. Okei, okay, mitäs tässä tapahtuu? 2025. Sä oot pelannut vielä, sä ehkä tiedätkö. Mä nyt mietin vaan, että 2025. Sitten se joka niin paljon tulevassa, että miksi mä muistan, että se on sijoittunut ihan 2000 niin kuin tähän alkupuolelle. Tuo tulee. Uske oli kännisen selvästi. Koska otin jotain mihin tää tota niinku sijoittuu niinku huoneessa. Hey, come on, wake up! You okay? Kakkosen ja kolmosen väliin, ehkä. Niin. They're probably already on their way to investigate the crash. Let's hurry up and get out of here. It looks like we can get underground over there. Let's move! Don't worry, I've got your back. Just keep moving. Okei, missä sä oot? Sä oot siinä. Jee. Wow, what? Wow. Näkymättömiä räjähyksiä. Let's go. Push. Huh. Fuck. Ah. Oh.
Jee, mennään ilmastointikanaviin. Tähän mukavaa. On. Ota sä, pääsinkö tästä alas? Sä, mitä sä fuck-appasit jo? En mä tiedä, mä en vaan jäi seisomaan ja yhtäkkiä. Apua, mikä, mitä tapahtuu? Explosions, tyyppejä. No täällä on aateisen joukkoa. Mayhem! Onks saa replikoita vai mitä vittua näyttää siltä? Oh shit. Disarmoutu bombs. Perse! Tässä tää meleitys ei oo niin siisti kuin aikaisemmin. Ai mä kua! Respawn. Mitä tää ripee tässä maassa? Oon mä respawnan ihan just. Mäkin sun. Respawnsin kestää näköjään heti. Jep. Ai meillä on adrenaliiniäkin. Ai kun se skippaa sen, okei selvä. Meni just. Tuo ei kuulla niitä laukauksia. Mulla on melkein, että mulla on 70 sekunnissa tässä, mä kuulen ne. Mä kuulen vaan omat laukaukset, saatana kovaa. Se oli kun... Oota sit, kun huudan, että JG Max! Niin. Miks sä tästä pääset? Kato. Noniin. Sit piti hypätä, et sit pääsee. Ja täällä on pommi, mä. Desarmaan tän. Tai joku CS pelais. Tuijotetaan pommeja niin kauan, kun se purjettaa. Noin. Ai, kuka ampuu? Wow. What the fuck? Mitä tapahtuu? En tiedä. Onks meillä naatteja? Varmaan naatteja. Otan naatteja. Holy shit, siellä on lössi. Vähän jo. Fire in the hole. Heitä me. Fire in the hole, vittu, tuolla on liekin heitin jätkä tulossa, saatana me päin. Vähän okei. Kuinka paljon täällä porukkaa, what the fuck? Mä oon vitusti. Ja mä räjähin jo. No kun alkaa painaa sitä respawn nappia, niin tää tyyppi saa kun seisoreen sen niskat taittu. Best dead ever. Mitäs vittua nyt tapahtuu? Mitä yhtäkkiä? Oh shit! Se on luona saa porukkaa sen puolesta. Mitä se elää se lössi? Holy fuck, mikä räjähti. Tuleeks tuolta ne... Oh, napu tulta! Ah, mä kuolen! Auta mua! Hei, resurrektaa mut, kun mä kuolen. Noin. Sun pitää tulla tähän ja tehdä jotain. Rekoivu, hyvin. Aa, sä stäppäsit mua. Jääks te pyyyy? Paljon mulla HP? 70, okei. Reload! Au. Mitä tässä loppuu kuri täkäse? Älä. Wow, ne loppuu tulta. Ai, mä taas liäkeissä! Aaaa! Kuolen, en kuole, mulla on 4 HP. Jee. Mä etän naatilla sitä. Fire in the hole! Jahan, baby. Changing mag! Shit. Näyttää. Reload! Shit! Jätkä vaan pomppii selälleen täällä ylösalassa. Tökkäsi sua varpaa sieltä. Hei, mä saan itekin sitä HP. Oppa. Tulee pahti. Tuo, mitä vittu se ninjas on? Changing mag! I'm pretty fucked. Vittu, mikä helvetti. Vittu loppu panit. Okei, mä hiilaan itteen täällä. Mikä räjähti? Mä oon sinä. Okei. Reload! Ai nyt mä oon liekessä. Fuck. Okei, mä en. Mä respawnasin jo ite. Oo, panit täyte. Sen vitussa mä olen. Voisko täällä alussa?
Oo, rekyyli. Mutta liekkihomoja pitää ampua sitten selkää sen tankkiin. Mä oon liekeissä taas, ai. Mua katotaan tekee lämää. Yep. Sä tuli palaamaan, niin mulla meni niinku 70 HP. Reload! Nyt sä oot taas down, fuck. Changing mag! Fire in the hole! Reload! Älkeen loppuun saa. Changing mag! Kuoliks se tuli heepoja? Voisin vähän rechargeta mun HP:tä. Okei. Okay. Reload! Nyt mä seuraan sun. Changing mag! Se vielä elossa se sakeli tuli heepa. Jep. Kausi kestää. Ihan saatanasti. No niin mä ootan, että mun HP:t palautu. I is dead. Shit. Se on medkitti jossain. En tiedä. Mä en näe. Voi kun räjähtää vai tekstää täällä. Check, se tulee! Reload! Mä saan HP:tä takaisin enää. Hei se savu kaasuttaa sen. Se palaa sen jätkän siellä vissiin. Tän mä tiiä. Ainakin toivottavasti. Ainakin näin, että se tuli jotain liekkejä ja näytti, että kaasu palaa tai jotain. Nyt se näin. Wow, se kuoli! Oh. Se vaan tuhoutui, muuttui tommuks. Mitä vittua? Se tuli Slenderman! Ja mä sain HP-tappi, okei. Okay. Kuteja silti kiva saa. Olis kiva, jos mä spoonaisin takas. Tai tästä tulee joku checkpointti, mistä tulee tai jotain. Oh shit, skeris. Wow. Saanko mä ammua tossa sain? Nice. Mistä tästä tuli sitä askulampua? Teetä. Joo. Tee. Ei, nyt pääs. Oot liian läski. Okei, jää. Okei, täällä on almaria huono, koska tämä luuranko. Se on kateudesta. Siellä syödään. Mitä vittua? Yleensä Alma on tehnyt näitä luurankoja. Hey, watch out! We got serious trouble! Spannasit sä et. Shit. En. Lanko nähtee vittua. Haulikko ois kiva saada. Ei mulla muuta. Reload! Onsa heikkoja. Shit. Changing mag! Mulla on niin ihmeen kuvaa kulma tästä. Pystin silti sanoo sulle kaikki. Reload! Ihan nyt vittu. Changing mags! God damn it. Looks like they blocked the way. We're gonna need to break this blast to clear it. See if you can find something to use. Perfect. Reload! Yeah, that's enough magic to clear out the blockade. Changing mags! Just the explosives on nämä. Potkaiseks hänen vaan siitä? Joo, se vaan liukuu sen laitu kasuaalisesti. Hold of enemies on tietysti explosivessa triggerit. Joo. Eli mä en tiedä, haluatko sä välttää, että seisoo siinä. Musta kyllä tultu, mun uusi vielä sitä hakee sitä HP:tä takaisin sieltä. En mä sen takaisin! Näköjään 30 sekkaa, että mä olin sen spawnan. Joo. Taasko ollut jotain, että se räjähtää se pommi sitten silloin tai... Sekin voi olla. Jompikumpi. Koska mullakin oli timerit, 30 sekuntia jotain. Joo, sit se oli, et se olisi räjähtä. Damn. Bloody Field, mikä vittu onkaan. Mihin hospitali. Mäkin mihin hospitali. Jee, start game.
kaverista online, kun Fear 3:ssakin niinku olisi online. Olisi taas okei. Etkä pahiksi, toi on hyvis, tapoi joku nainen. Täällä on Alma! Okei, täälläkin on kaukoa, mennään Alman täällä, se on vaan ikkojen takana piiritelemässä. Hei, bitch! Oh shit. Okei, tässä on skeeris. Alma! Alma, mä haluan sun luokse. Fucking bitch. Assis. Mä oon syyhässä, jos kävelin vaan, niin sit tuli sellainen niinku ime-efektejä. Joo. Ai, okei, mä lähden lento. Skeeris. Peli on trippaa tai mutta mitä toi tarkoittaa, kun toi peli trippaa? All the kill, double whammy, all the way. Ei Naatti ja Krison, ei! Lukee joku moraatti, mut. Tässä ei niinkään spawnit toimi, kun spawnaa viholliset ihan. Ja voi spawnaa suoraan nähdä siellä kaikki. Ai! Tässä joku juttu tota, että aina kun joku kuolee, niin tulee toi me Alma skeeris. What the fuck is going on? Tää on trippaa, mut mitä ei tapahdu. Voitko tossa pitänyt tulla jotain Alma näkyviä tai jotain, mutta... Se on AK, okei. Okay. Ah, shit! Kuka kävelee nyt yhtäkkiä kulkaa ihan meteli vaikka. Welcome back vaan. Reload! Revenge kill! Se on 9 HP, jee! Ai! Joku tai kulma takaa, jos avaat ja boks. Tietää mitä noi ihme jutut on, mit toi alkaa vetää toi sakeli systeemi. Break out! Reload! Yritetäänkö tuoda tähän kauhua tolle, että tässä tapahtuu randomisti tai tollaista? Ainoa juttu mikä täällä on, niin Alma vaan piirtelee seinille. Ei muuta, se ei liiku täällä. Jos vaan parempi, jos se tekis jotain.
että vihollisilla on 2. Jep. Meillä on 2. Aha, heilu. Okei, okay, täällä on dead guy. Mitä aset tekee? Se ei seisoo tuolla paikalla. No vittu. Okei, ilmastointikanavat. Jee. Älä mua! Vittaan, siinä on joku jätkä. Mä katsoin sinne päin, siinä on Kriso. Sun nimi näkyy siinä ja sitten se ampui mutta niin se olikin vihollinen. Siinä ei näkyy sen nimeä, vaan sun nimi. Koska ne näkyy seinien läpi, ne kato omat tyypit. Liikkuus tuli vaan. Hei, sit sun sivustossa on puolesta. No joo. Jätkä alentaa. Mikä vittu ase sulla? Sitten naatin, heiku! No, mä räjähin sen, kun se yksi pitu omaa ei päässy eestä pois. Mikä vitu jukiko mut tappo? Perkele. Kyllä lentää aina Voltiin, kun ne kuolee. Yep. Sitten Voltti oli just assist, niin se heitti sen lailla musiikin tahtiin sen Voltti. Da-da-da. Selkää tuli puhumaan. Headshot. Kaksi headshotia. Hilu. No, okei, se oli oma kaveri. Tää pehintein. Break out. Shit, liiku omaa! Welcome back. Roma sai... Grenade. Levat. Tapoin kaksi naatilla, että alkoi vaan... Alkoi vaan vetää jotain omaa, et on DJ-souta. Viisi kautta kymmenen, juu, elikkäs. Vittu siitä. Okei, täällä on Alma-shittiä. Sain Fear Onlineissa joku rake kuittaamaan. Achievement unlocked. Yes. That's you, man. Fire.
Oh my god, tuo lakaa. Saa silti tapettu jonkun. Jumaan kautta on FPS. Mistä taas niinku takaa tuli tyyppi? Helvi. Ne voi vittu vastustaa, että voit tajua. Tehän voit tehdä viime roundi. Tein kuoli. Vaiheessa voit niittiä. Mikä näin tappo toisessa näin? Se on naatti, heitinkö muka se ei? Team eliminate. Mission failed. Melki. Mitä kostaa leikkiä? Start operation. Start operation. Wow, tää näyttää. Okei. Tässä ei tehty uintia vielä, kun menee tänne veteen, se on vaan kävely. Sä vaan menet sinne veteen, niin se vaan... Se on saanut säästä. Loputtomat, mä pystyn olemaan täällä. Se on tyyppi, siellä on tyyppi. Se on tyyppi sinne ovettua. Se on vaan. Kaksikin, siellä on kaksi tyyppiä, että naattii molemmat. Okei, heitä. Oho! Lentoo siitä. Easy lemon squeezy. Siellä on joku jätkä jos eurastan. Ai ei, joku tuli selkeä vittu. Mulla tuli suoraan naama ehkä. Apua, mitä tapahtuu? Mitä helvettiä? Mistä? Mä siellä on jätkä norkassa istumassa. Relax. Varo, naali. Onks tässä friendly vire? Sulauduin yhdeksi ton peiton kanssa. Kill. Ja mä tappuin. Fire in the hole! Changing me! Bossi. Perkele jollain snipu. Nyt kun olette selkään päässä, se olisi ihana. Aaaa, joku moratti mut. Käyn yhtäkkiä niinku selässäni tyyppi vaan naamaan naamassa. Vittu mä en osaa heittää. Mä en osaa heittää. Tää vähän kuukkeella ne välillä. No. Ai. Tässä nyt joku moratti mut. Mitä vittu? Eiku what? Niinku joo, mut sipuutettiin. Näytti vaan, että tos moratti. Assist. Assist. Tiilasit.
tässä nyt päästä? Portal Thomas. What? Mikä vitun sniper et ollu? Mitä vittua? Voi ketään näy yhtäkkiä. Pshum, lähden vaan lento. Nää, tää on tähän normaali, että ne kämpii tossa vitu. Kämpi corneri. What? Ehkä vittu sen. Se näytti just meni tossa niinku jostain läpi. Haluu kattoo, et pääseekö sit. Räjäytin itteeni naatilla. Hyvä minä. Jep. Mä olen tiimin eka, what? Miten? How is this possible? Niiden tappoja. Break out! Reload! No! Saatana. Niin kun mulla näkyy toi ihme juttu, että se tota... Se joku oli niinku... Tämä... Joku tappas, että se näyttää sitä spekkaista hetken. Joo. Se räjähti naattiin, se vaan tuhoutuu pereks. Se koko jätkä. Näyttää, että joku on puhunut selästä aina, kun mä kuolan, kun sä on puhunut teestä. Oha, hazardi. Fire in the hole! Joku menee spawnissa. Mitä tapahtuu? Kääntää selän, niin sieltä tulee just joku. Se heitti ne hyvän naatin. Selvä. Sehän oli hieno hedu. Siinä on joku homo. Yks hajottanut. Kill.
tapoin 3 tossa lopussa vielä. Juoksin vaan tonne alas, missä ne miehet sniputti ja mun 3 jätkää sieltä. Oh, okei. Okay.